Tervetuloa Hankasalmelle ja Hähnimmäen ulkoilualueelle. Nyt tutustutaan paikallisiin talvipyöräilyreitteihin ja paikan erikoisuuteen, eli asuttavaan näkötorniin, missä mä myös vietän ensi yön. Tämän tornihankkeen pääasiallisena puuhamiehenä toimii Pekka Rossi, ja Pekka vastaa myös itse näistä talvipyöräilyreittien kunnossapidosta. Pekka lähtikin mulle oppaaksi näille talvipyöräilyreiteille. Ylläpidettyjä talvireittejä täältä löytyy tällä hetkellä noin 27 kilometriä, ja niistä noin 15 kilsaa kulkee Pekan omilla mailla. Heti ekana pistää silmään, että reitit on todella hyvin ylläpidetty, ne on todella hyvässä kunnossa ja myös ne on tarpeeksi leveitä, että jos tulee vaikka jalankulkija vastaan, niin kummankaan ei tarvitse ohitustilanteessa hypätä sinne penkan puolelle, vaan leveyttä riittää ohitustilanteessa mukavasti. Onhan tämä näkötorni aika vaikuttava näky kaikin puolin. Tässä on otettu kaikki huomioon, muun muassa tämä aika loivaa kulmaa rakennettu nuo rappuset, joten tämä ylös kipuaminen on aika vaivatonta verrattuna moneen muuhun näkötorniin, missä mä oon käynyt. Mutta seuraavaksi annetaan Pekan vähän kertoa lisää. Ihmiset käy siellä tornissa sanotaan se 5 minuutista 15 minuuttia. Ja talvellahan ei tämmöinen käytännössä ole auki, koska se ei kellään riitä motivaatio pitää jonkun satunnaisen kävijän takia auki, koska se pitää olla myöskin turvallinen kulkea, niin se on pakko sulkea silloin. Ja mehän sanoin, että tehdään mökki sinne päälle, että me saadaan se ympärivuotiseen käyttöön. Sitähän nyt ei tietysti meistä kukaan osannut kuvitella, että se saavuttaa sitten näin ison maineen, mitä se on. Tällä hetkellä meillä on 60 arkipäivät ja sitten viikonloppu ja juhlapyhät on sitten 80. Tässä lähialueella liikkuu niitä jalankulkijoita, patikoitsijoita, että ne on tietysti otettava siinä huomioon ja tuolla kauempanahan niitä ei kovin paljon sitten oikeastaan liikukaan, mutta ne on kuitenkin sillä lailla helppoa, että ne on leveitä, että kenenkään ei tarvitse hankkeen hyppiä kyllä, että ne sopii molemmat siitä menemään. Kiitos Pekka. Sitten olisi vielä loppuillan suunnitelmana, ajetaan vielä kahdestaan vähän aikaa näitä reittejä. Sitten mä käyn safkaamassa tuolla tornissa, minkä jälkeen mä ajan vielä vähän pimeää ajoa ja testaan uutta lamppua. Tällä pelillä sitten reitit pysyy auki. Kiitos Pekka Rossille opastuksesta ja oppaana olemisesta täällä. Nyt ollaan kohteessa, yöpymispaikassa. Upea auringonlasku. Mennään katsomaan vähän, mitä täältä sisältä löytyy. Aurinko laskee toisella puolella. Kuu nousee siellä toisella puolella. Aivan upea, huikea paikka. Nyt laitetaan vähän valoa päälle, niin näette mitä täällä näyttää. Sähköthän tänne tulee. Täällä on tuulisähkö ja aurinkosähkö. Ja sitten pirttihän lämpeää tommosella ekodiesel
lämmittimellä. Täältä löytyy kaasuhellaa, sähkölataus, paikkaa, kahvinkeitintä, vedenkeitintä. Niitä on käytettävä erikseen, ettei tule liikaa virtapiikkiä. Mun mielestä tää madaltaa kynnystä retkeilyyn. Sulle ei välttämättä tarvitse olla semmosia varusteita, mitä yön yli retkeilyyn vaaditaan, vaan sä voit tulla vähän niinku totuttelemaan, niin sanotusti harjoittelemaan retkeilyä tällä tavalla. Uskomattoman hieno idea. Hattua kypärää päästä. Ei vois parempaa säätäkään toivoa tähän päivään. Upea päivä. No niin, nyt tultiin vielä Kuutamo-ajolle, pimeä-ajolle testaamaan tätä uutta Lumonite Leader -valaisinta. Eli mulla on ennen ollut käytössä Lumonitein Navigator 2 tässä tehokkaampana lamppuna. Ja onhan tää nyt ihan älyttömän hyvä. Katsotaan, kokeillaan se. Mulla ei nyt oo edes otsa- tai kypärälamppua päällä ollenkaan, että nyt on nyt ajellaan tuolla kaikista kirkkaimmalla mahdollisella melkein häikäisee. Taas vähän pienemmälle. Tuo pienin 2, 3. Tää voisi olla jees. Sitten vähän alamäkeä. Hyvää huomenta näkötornista. Täällä aurinko alkaa pikkuhiljaa nousta ja ruvetaan keittelemään vähän aamukahvia. No niin, ja seuraavaksi luvassa operaatio Ongi Drone puusta. Katsotaan miten korkealle se jäi sinne puuhun. Onneksi näytti suht kohtalaisen pehmeältä toi laskeutuminen. Mutta ei nyt oikein ihan mennyt putkeen. Eli homma meni siis niin, että mä kuvasin tuossa dronella. Otin valokuvia, olin itse tuossa tornissa ja yhtäkkiä meni ohjain näyttö pimeäksi, eli se menetti yhteyden tuohon itse kopteriin. No, kopteri yritti lähteä palaamaan takaisin sinne lähtöpisteelle, eli tuohon näkötornin ulko-ovelle, ja no, se tuli aika vauhdilla suoraan mua päin. Totta kai mä hätäännyin vähän siinä ja pistin vaan kädet eteen. Tuli sitten pieni vekki tuohon sormeen siinä, kun se lensi mua päin, ja sen jälkeen se palasi tänne vaan leijailemaan, ja sen jälkeen ei sit tapahtunutkaan mitään. Nyt se on tuolla näköjään tommosen niinku, mitä mä nyt sanoisin, 3 metrin korkeudella tuolla puussa, että ei taida ihan harjanvarsi nyt auttaa. No niin, Pekka toi mulle nyt pidemmät tikkaat tänne ja katsotaan saadaanko drone pois puusta. Kiitos Pekka
tikkaista. Saatiin drone turvallisesti alas tuolta puusta. Kaikenlaista sitä sattuu ja tapahtuu. Nyt juodaan vielä kahvit täällä näkötornissa ja sitten lähdetään kohti kotia. Pikainen lenkki vielä ennen kotiin lähtöä. Täältä löytyy myös laavua reitin varrelta. Ja pilvistä säätähän se muuten lupaili tässä tällekin päivälle, mutta eipä siltä juuri näytä. Kelit kiittelee jälleen. Vähän vielä yhteenvetoa eilisestä. Semmonen reilu 20 kilsaa tuli ajettua. Vähän vielä Kuutamo-pyöräilyä siihen päälle. Ja vielä tiedoksi kaikille, toi näkötorni on varattavissa pelkästään talviaikaan. Eli kesäaikaan sitä ei ole varattavissa. Mutta täällä on 2 tupaa, varaustupaa, joita voi sitten varata ympäri vuoden. Ja toisen varaustuvan yhteydestä löytyy sitten myös sauna. Reitistö ei ole mitään superteknistä, vaan sitä on pääsääntöisesti tosi helppo ajaa. Leveää baanaa, todella hyvin ylläpidetty. Ja tänne kannattaakin tulla ehdottomasti reittien hyvän kunnon takia ja toi näkötorni, siellä yöpyminen. Suosittelen.